Kajaanin Kuluntalahdessa sijaitsevaa hevosurheilukeskusta alettiin kehittää määrätietoisesti vuonna 2006. Hevosurheilukeskus sijaitsee 10 kilometriä Kajaanin keskustasta pohjoiseen päin. Varikkoalue on toimivuudeltaan valtakunnan eliittiä. Ihmisille ja hevosille on taatusti tarpeeksi tilaa käyskennellä turvallisesti. Valjastuskatoksia on 3 kappaletta. Valjastuspaikkoja löytyy yhteensä 90. Varikkoalueelta on suora pääsy harjoitusmaastoihin, hiittisuoralle sekä veryttelylenkille. Kajaanin ravirataa kehutaan monen suulla Suomen kauneimmaksi. Paikat ovat aina kunnossa ja alue on tunnettu siisteydestään. Kaviouraa kutsutaan nimellä Suomen Red Mile. Radalla on maamme oloihin ainutlaatuinen punainen graniittipinta. Radan keskellä sijaitsee ratsastuskenttä, jonka koko on 60 metriä kertaa 100 metriä. Katsomotiloista on oivat näkymät radalle. Yleisölle on tarjolla tilavat parkkialueet. Rataprofiili on tunnettu urheiluhenkisyydestään. Maalisuora on valtakunnan pisimpiä. Kajaanissa ravataan vuosittain noin 10 totoravit. Kauden huipennus on valtakunnallinen Toto 76 päivä, jolloin Kuluntalahti täyttyy maan parhaista ravureista ja taitavimmista ohjastajista. Yleisöä Kajaanin raveissa käy vuosittain yli 10 000 henkeä. Raviradan vieressä on Kajaanin hevosharrastekeskus, 2 maneesia ja useita ravia ratsutalleja. Raviradan välittömässä läheisyydessä asuu yli 100 hevosta. Ravirata-alue tarjoaa monipuoliset puitteet kaikenlaisiin yleisötapahtumiin, paitsi raveihin, myös ratsastuskilpailuihin, koiranäyttelyihin, juhliin ja niin edelleen. Kysy lisää Raviradan väeltä. Kaunis kesäilta tai kuulas syyspäivä ja ravit. Parempaa yhdistelmää ei löydy. Raviurheilu on vauhdikas ja jännittävä suurien tunteiden urheilulaji. Näe uljaat hevoset läheltä. Kuule kavioiden rytmikäs kumu. Tule kerran, tulet varmasti jatkossakin. Kun Kajaanissa ravataan, niin siellä me tavataan. Tervetuloa raveihin!